Ohto-kunniakirjat on päätetty myöntää 5 merkittävälle turvallisuusalan innovaatiolle. Pyydän teitä kaikkia edustajia saapumaan tänne eteen siinä järjestyksessä, kun luettelen. AVAC Oyn kehittämälle IP-pohjaiselle kaiutinjärjestelmälle. AVACin edustajat, olkaa hyvä. Hei Ilkka, kerro tästä teidän yrityksestä. AVAC on yli 30 vuotta vanha yritys, äänen ja kuvan tekniikkaa. Oli siinä aikanaan vähän valokuvaus mukana 25 vuotta ja niin edelleen. Eli mitä tuotteita ja palveluita teiltä saa? AVACin tuotteet on AV ja IT. Meidän osaamisen tonttia on rakentaa auditorioita, neuvottelutiloja, erilaisia saliympäristöjä ja ennen kaikkea myös valvomoympäristöjä. Olemme tuottaneet valvomoita niin hätäkeskuslaitokselle kuin poliisille kuin puolustusvoimille kuin yksityiselle sektorille. Eli mitä sovelluksia nämä teidän tuotteet on? No, meillä on paljon sovelluksia, jotka liittyy audiovisuaaliseen puoleen ja sitten turvallisuuteen. Ja yksi esimerkki siitä on nyt juuri pokattu Ohto-kunniakirja. Se tuli tällä kertaa IP-kaiuttimista. Eli meillä on kaiutin järjestelmä, joka on puhtaasti verkkopohjainen ja sen lisäksi meillä on sitten turvallisuuden puolella paljon tuotteita, juuri tosiaan tämä AVAC Alert, AVAC SMS tekstiviestijärjestelmä. Nokia kaupunki lähettää vesihuollon asiakkailleen tänä päivänä nyt tekstiviestejä aikamoista vauhtia ja pystyy jopa vielä rajaamaan kaupungilta alueita, mihinkä tekstiviestit sitten lähtee ja missä ne tavoittaa. Kerro vähän tarkemmin tästä kaiuttimesta. No, kaiutin on kaiuttimen näköinen, mutta se mitä tässä on erikoista, niin täällä ei ole kuin yksi tämmöinen RJ45 liitäntä. Tämä tulee suoraan verkkoon ja silloin IP-osoite. Sitten tuo meidän järjestelmä on sitten se sielu, joka hoitaa sen, että se ääni on oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Siinä mielessä erikoinen kaiutin, että tätä ei puhelinteknologiana on, mutta kaiuttiteknologiana ei tämmöistä kuulutuskaiutinta yleensä ole olemassa. Ketkä näitä teidän IP-kaiuttimia pääasiassa käyttää? No, tämä on hyvin uusi asia ja asiakaskunta on vasta tulossa meille, mutta heti välittömästi kun tämä tuli tietoon, niin meidän IP-kaiuttimista on kiinnostunut muun muassa tämmöiset isot alueet, jossa on paljon etäisyyksiä ja nyt kun se rakennetaan se kuulutusäänentoisto LAN-verkon päälle puhtaasti, niin ei mitään kaapelointia, kaapelointi on valmiina. Ja siitä saadaan myös erittäin varma toiminen, koska tässä on hyvin vahdittu näiden kaiuttimien toiminta verkkojen yli ja kaikki on varmistettu. Eli erittäin toimiva ratkaisu tällaisissa paikoissa.